Kuka se täältä tuli? Nassi sitä taas tuli kaikkien Suomen lasten iloksi. Oi kun Nassi se tästä on kiva tulla taas pitämään tätä jumalattoman pitkää puolituksesta teille kaikille kotiemme pikku nassukoille. Niin, hei Leevi ja Valtteri siellä. Tällä kertaa Nassiselällä on niin hauska ilouutinen tää heti kärkeen teille pikku mussukat. Et Nassen setä haluu päästää se pitkän naulan tähän näin. Nassen setässä jotain uutta. Mitä? Huomaaks Mikko sieltä tai Leevi tai Laura, No kun Nasse setä on tällä kertaa harvinaisen selvin päin. Nasse setä pysyy pystyssä tällä kertaa. Ilman sitä karttateli. Nasse setä oli sillä hassukurisesti viime kerralla sidottu. Semmoista pikku hauskaa Nasse sedällä tässä heti kärkeenä. Mutta... Nasse setä on toisaalta hyvin vihainen teille pikku mussukat. Te olette taas lähetellyt Nassen sedälle niitä kaikenlaisia piirustuksia. Eihän niissä oo siis mitään tolkkua. Katsokaa nyt esimerkiksi vaikka tätäkin pärnistä. Tämä on piirrellyt Siiri 3 vuotta Jakomäestä. Hyvin. Kyllä Nassi setä jotenkin sen ymmärtää, jos pää on tämmönen pikkusen pahkurainen etenkin jos on käytetty mallina lähiomaisia. Mutta mitkä helvetin reijät tässä on keskellä? Pystyykö Siiri selittää, mitkä nämä reijät? Jos se tahtoo esittää nenää, niin olispas hauska tietää, miten pikku Siiri 3 vuotta pyyhkii nenää. Pahkuraa. Tai mitä pystyy, mistä saa nenäliinalla siististi kiinni. Nasse setä on hyvin vihainen! Erittäin vihainen tämmöisestä epäsiisteydestä, ettei viititä edes nenää piirtää. Saati sitten niistäessä. Ai, onks pikku Siiri 3 vuotta mahdollisesti sitä mieltä, että antaa valua vaan? Ja se siihen sitä ajan kanssa kuivaa, niinkö? Ja hakataan sitten ennen joulua vasaralla ja taltalla kuori pois, että nähdään minkälainen kersa se sieltä kannen alta sitten ilmestyykään, niinkö? Minkälainen pärstä se siellä olikaan, niin? Pikku Siiri! Nasse setä on nyt hyvin vihainen sinulle. Oho. Pojilapset, Nasse sedältä aukes kengän nauha, Nasse sedä köysi tuossa. Alla. Tuokion kuluttua Nasse setä tulee takaisin ja sitten Nasse sedän semmonen iloinen musiikkivartti alkaa. Noi, hei. Oltiin